Siis sanon huikea tilanne siinä mielessä, että Suomessa on maailman tason osaamista tästä aiheessa. Ja jos vaikka katsoo kanavia, jotka on breikannut yrityspuolen läpi, kuten Linkkari, niin Suomihan oli ensimmäisiä käyttäjiä, niin kuin isoja valtioita LinkedInissä 2003. Niin jälleen kerran meillä on aika hieno mahdollisuus, koska nyt jos sä mietit vielä vaikka myynnin ehkä sitä stereotypia, että sun pitää olla se suulas, presentoiva, hurmaava, niin nyt sulla on myös toinen tapa tehdä. Eli sosiaalisissa kanavissa hurmata ihmisiä ehkä viestinnällä ja vähän rauhallisemmin, niin mä uskon, että tämä on se hyvä tapa suomalaisen myös.